Tässä mulla on meneillään pieni Tee se itse-projekti, jossa digitoin papan 50 vuotta vanhoja kaitafilmejä projektorilla, jota on bodannut hienovaraisesti. Lähtökohtaisesti ajatuksena oli toteuttaa tämä digitointi ammattilaisilla, mutta sitten kun perehyin asiaan, niin huomasin, että näin ison kaitafilmimäärän kanssa mun kannattaa melkein ostaa itselleni tällainen makroobjektiivi, jonka saan sitten tuohon mun kameraan kiinni ja sitä kautta jopa 4K:na matskun talteen. Ja projektorin löysin 30 turi.fiistä. Nämä kaitafilmit on jostain 70-luvulta, niin ihan ensimmäiseksi ne oli syytä puhistaa. Ja kuvauksessa oikeastaan haastavinta on saada se kuva kohdennettua ja tarkennettua oikein, koska tällaisen makroobjektiivin kanssa se on niin millin tarkkaa. Muuten ei oikeastaan siitä, kun laittaa projektori pyörimään ja kamera nauhoittamaan ja olla vaan sit täysin liikkumatta. Voisi sanoa, että se niin sanottu taika tapahtuu sitten editoinnissa. Tähän tyyliin sain kasattua semmoisen 40 minuutin kotileffan, josta pystyy sitten lähisuvun kesken nautiskelemaan ja muistelemaan meidän rakasta pappaa.